Mukava tekkuliharrastus, että tää on ihan mukavaa touhua. Kiitos vaan yhteydestä. Hienoa signaalia Siposta. Niin, ihan 5-9. Joo, selvä homma. No mä oon siellä foorumilla kans, mutta mä oon siellä semmosella nimimerkillä kuin MRP. Toivottavasti ei oo kauheasti kirjoiteltu ristiä ja kirjoiteltu hai. Eipä siinä, OCF Dipoli on antennina myös täällä päässä 100 wattia FT450. Ja kiitos audion kehumisesta. Mulla on tässä rigissä tämmönen Suren valmistama laulumikrofoni C606 laulukäyttöön tarkoitettu maikki ja jalka PTT:lle. Olen todennut erittäin toimivaksi yhdistelmäksi tämän 450 Asun kanssa ja tykkään tätä sitten käytellä. Kiitoksia yhteydestä ja kortti tulee aikanaan Pyron kautta. Ohon 2 Lauri Z Celsius ja tässä Otto Faarao 60 Arne. Selvä pyy, joo, se kuulostaa ihan hyvältä, että tulee ihan poskin kaikua puuttuu sitten